Retkiluistelua Helsingissä. Kuvittele tunne, kun liuut vaivattomasti luonnonjäällä. Ympärilläsi koskemattoman luonnon kauneus, avaruus ja rauha. Raikas talviilma keuhkoissasi ja upea maisema ympärilläsi on kokemus, jota on vaikea voittaa. Retkiluistelu on kokemus, jota ei kannata Helsingissä jättää väliin. Jäällä liidellessä voit kokea talvisen luonnon aivan uudella tavalla. Erämainen rauha ja avaruus on vain luistimen päässä kaupungin sykkeestä. Retkiluistelu on liukumista vapaalla meren tai järven jäällä. Helsinki tarjoaa tähän fantastiset puitteet, suojaiset lahdet ja rannaton meri ovat aivan kaupungin kupeessa. Nyt jääkokemuksesi on tehty helpoksi ja hauskaksi. Tarvitset vain säänmukaiset ulkoiluvaatteet. Voit luistella vuokravälineen rajatulla alueella tai osallistua ohjattuun retkeen vapailla luonnonjäillä. Aiempi kokemus hiihdosta, luistelusta tai rullaluistelusta on eduksi. Voit kokeilla retkiluistelua myös yksityistunnilla. Ohjatulle retkelle voi osallistua kaikki peruskuntoiset, ulkoilusta pitävät luontoihmiset. Kokenut ja kielitaitoinen luisteluoppaasi vie sinut parhaille reiteille ja olosuhteisiin. Retken hintaan kuuluvat laadukkaat ja turvalliset varusteet. Luo muistoja, jotka säilyvät eliniän.